No niin, sieltähän hyvin ripeästi tuli pari purilaista. Sami Hedbergin Grillit huurussa -sarjan jalapeno juusto purilaishommeli sekä tämän paikallisen legendaarisen tripla jätti amerikkalainen juustolla oli se toinen purilainen, jonka tilasin. Se on aikoinaan ystäväni Tomi Putaansuu sen minulle mainostanut hyvin kovasti sitä annosta tai purilaista. En ottanut ranskalaisia, otin vaan pelkän sämpylän tuhtilla juustolla ja mies kuinka monella pihvillä. Se on mielenkiintoinen nähdä nyt, että kun otin mukaan, niin olen aiemmin ottanut mukaan, niin kuinka se sitten onkaan erilainen. Tuumas myyjä siinä, kun juttelin myyjättären kanssa, että ei kuulemma tarvi suunnitella lapun luukulle laittamista, että kun mainittiin, että tämä on tämmönen vähän niinku pyhinvaellusreissu, että niin legendaarinen grilli tuo, että sieltä haluaa hakea evästä mukaan. Niin sanotaan, että kivahan se on, että täällä porukkaa käy, ja hän oli sitä mieltä kovasti, että ihmiset ovat löytäneet heidän grilliä ja ihan positiivista sukseita on saavuttanut. Onhan se selvä tietenkin, että jos tehdään vuosikymmeniä isoja annoksia, hinnat pidetään kohtuullisina, vaikka onhan 10 € hampurilaisesta paljon, mutta niin on se purilainenkin kyllä. Jos minä oikein muistan, siinä on 3 pihviä. No minä varmaan tein tämmöisen unboxausvideon sitten, kun minä kotona avaan ne laatikot, ja vaikka ne on vähän kylmiä jo tietenkin siinä vaiheessa, niin vähän teen ruumiin avausta sille purilaisille, tai kummallekin purilaisille, sekä Hemperi että tälle firman omalle eliittiburgerille. Mutta onko minä 2 kertaa tai jotain syönyt sen triplajetti amerikkalaisen juustolla, ja se on tuhti, hyvin tuhti annos. Päästämäpä siitä kansalaiset yli, todennäköisesti ruotsalaisia veikkaisin, tuskin nämä mitään Syyrian pakolaisia ovat, ainakaan sillä perusteella, että naisiahan sieltä ei ole paljon tullut. Ja mikähän mun toinen peruste olisi, no näytti ihan hyvinvoivilta ihmisiltä, että ei ollut ajatusta, että olisivat tulleet turvapaikkaa hakemaan. Että tämmöstä nyt edessä avautuu tämä rauhallinen Tornion keskusta.